soutuvene. Mä en luo oikeesti, mitä sun ennen on tapahtunut. En mä tiedä. Kyllä Sukisuki on tyhmä. Ei tää oo mikään soutuvene, vaan tää on moottorivene. Kyllä mä nää veneet tunnen. Miksi täällä on näin paljon tätä... Ai sumua vai? Odota niin mä laitan mun sumuvalot päälle. Kohta mun sumuvalot alkaa tepsiä. Me nähdään tässä tuossa meidän vieressä. Ihan tässä tuossa meidän vieressä. Me nähdään kohta. Ihan kohta. Tossa se on! Tiedättekö mikä toi on? En tiedättekö mikä toi on? Se on silta! Ai sä tiesit. Mä oon yhtä innostunut kuin sä, vaikka mä näen tää sillä saakeli sillä joka päivä. Joka saakeli päivä. Se Juntulas! Tää sumu ei näytä hälvenevän. Paniikki iskee kohta. On saatava ajatukset muualle. En haluis, mutta on pakko. Hei ukkeli, sä et oo sanonut sanaakaan sen jälkeen kun me lähettiin Lehtikylästä. Sä oot ollut hiljaa koko matkan. Etkö sä haluis ryhtyä sosiaaliseen dialogiin mun kanssa? Eli toisin sanoen, voisit sä puhua mun kanssa niin, että mä unohtaisin tää sumun. Okei, se asia mä itsestäni. Nimeni on Päijö ja Lunje ja mä omistan tän lauttaliikenteen. Tää on moottorivene. Okei, moottorivene sit. Saakeli tuo tyyppi tää on mun hermoille. Ja sit siinä on toinen saakeli tyhmä äänikin. Siis mun täytyy kuulla tuota saakelientä joka päivä. Joka saakelin päivä. Toi oli enemmän monologi kuin dialogi. Kuule Ujoppi, jos sä haluut dialogia, niin laita tulpaskin ja anna mun puhua. Mutta ei se toimi silleen. Kakashi, mitä Hujoppi tarkoittaa? Se tarkoittaa hyvärakenteista, komeaa, itsenäistä, kyvykästä nuorta miestä. Eli minua. Sit mä alan kutsua sua Hujoppi-senseiksi. Okei. Please älä.